Joo, tervetuloa vaan kaikille. Kotek-hankkeen webinaari osa 7 lähtee käyntiin. Äänessä tuttuun tapaan Tarmo Toikkanen ja Ville Oksanen. Villellä on joka on kamera. tällä kertaa vähän pimeänä, eli verkkokamera ei vielä lähde käyntiin, mutta eiköhän se tästä vielä jossain vaiheessa saada aktivoitua. Eiköhän se ääni ole tärkein tässä, että puhuvampään lisäarvo on aika rajallinen kuitenkin. Ja nyt sitten aiheena avoimen verkkosisällön hyödyntäminen. Edellisessä webinaarissa puhuttiin avoimesta sisällöstä noin yleensä. Vähän käytiin lävitse, että mitä kaikkea tuota netistä löytyy miksi ihmiset julkaisee. Nyt me sitten ruvetaan katsomaan hyödyntäjän näkökulmaa, että okei, verkossa on avointa sisältöä. Miten se käytännössä menee, miten niitä CC-lisenssejä pykäliä tulkitaan ja miten tämä homma käytännössä menee. Eli se on nyt se aihe. Ja seuraava webinaari, joka tulee heti tähän perään, niin siinä sitten käsitellään julkaisen näkökulmasta, eli kuinka käytännössä se avoimesti julkaiseminen tapahtuu. Eli tässä olisi niin kuin nämä marssiaskeleet. Eli tällä lähdetään. Tervetuloa vaan kaikille, jotka on livenä ja myöskin niille, jotka tallennat jälkikäteen seuraa. Ja ihan nopea kertaus. Eli kun tekijänoikeusasioissa ollaan, niin nämä on ne asiat, jotka ovat tekijän yksinoikeuksia. Eli teoksen kopiointi ja muuntelu, levittäminen fyysisenä kappaleena, esittäminen julkisesti ja välittäminen tietoverkossa tyypillisesti. Eli nämä on niitä asioita, mitä ei saa tehdä ilman lupaa. Muunlainen käyttö on sallittua. Eli kirjaa saa esimerkiksi lukea ja siitä saatuja tietoja voi hyödyntää. Asiat voi sanoa omin sanoin, niin kuin me ollaan totuttu opiskelijoillekin asia niin kuin opastamaan. Mutta nämä on ne asiat, joita ei siis saa tehdä ilman lupaa. Ihmisenä sen kummempia. Siis opetuksessa on sitten ne tiettyjä lupia, joista nyt ehkä niin kuin keskeisimmät, joita useimmin tulee tarvittua, on tämä valokopiolisenssi, eli oikeus tehdä kopioita paperimuodossa. Ja sitten tämä esitysoikeus, eli oikeus esittää julkaistuja teoksia opetuksessa. Tyypillisesti siis videotykki on se, millä nykyään aika paljon esitetään asioita. Ja tietysti nämä on tietysti siinä mielessä vähän ongelmallisia nämäkin luvat, että siinä vaiheessa, jos me opetetaan verkon välityksellä etäopetusta, niin kumpikaan näistä luvista itse asiassa ei ole enää voimassa. Eli tässäkään tilanteessa, mitä me nyt tässä vedetään, niin meillä ei ole. Valokopiolupa on vähän hankala, kun teillä on vaikea antaa paperilla tätä aineistoa. Ja esitysoikeuskaan ei päde, kun osallistujat on etänä, joten me ollaan vailla opetuksen tai minkäännäköisiä erityisoikeuksia, mitä opetuksella normaalisti on. Ja sehän se ongelma tällä hetkellä opetuksessa on, että minkäännäköisiä käytännön kunnollisia erityisoikeuksia ei oikein ole. Ja sitten pitäisi opetusta järjestää. Joten yksi hyvin realistinen ratkaisu on nimenomaan avoimen sisällön hyödyntäminen. Ja siihen nyt sitten mennään. Ja tämä sanapari, jos ei vielä ole tuttu, niin toivottavasti tulee kaikille tutuiksi. Eli kaikille on varmaan tuttu se ympyrä, jossa on C sisällä copyright-merkinnästä, niin tämä CC on sitten Creative Commons, joka on avoin lisenssijärjestelmä, joka on useastakin eri syystä päätynyt verkkosisällön niin kuin käytännön standardiksi, eli avoin sisältö verkossa lähes aina on nimenomaan CC-lisenssillä varustettua. Eli tästä symbolista tunnistaa avoimen sisällön verkossa. Creative Commons on myöskin non-profit yritys USA:ssa, joka tehtävä nimenomaan on näitä Creative Commons-lisenssejä tuottaa ja jatkokehittää. Mutta se ei sinänsä kauheasti koske tähän. Ehkä nyt hyvä tietysti tietää, että se yritys ei tarjoa sinänsä mitään lakiteknisiä palveluita, eikä heillä ole mitään muitakaan palveluita tarjolla. Ainoastaan nämä lisenssit on tarjottu verkkoon ja kuka tahansa saa niitä hyödyntää. Ja tietysti toinen, minkä voisi tuoda esille, että hanke on nimenomaan myös lähtenyt liikkeelle koulutussektorilta, eli siinä on taustalla Stanfordin ja sitten niin Harvardin yliopistot tai niiden oikeustieteelliset tiedekunnat, jotka aikanaan lähti kehittämään tätä ideaa eteenpäin. Ja tätä taustaa vasten niin on aika luontevaa, että tämä toimii myös aika hyvin opetuspuolella, tai siinä on alusta alkaen huomioitu myös tämä sektori erittäin niin kiitettävästi. Joo.
pari sanaa, niin kuin termiä auki. Eli lisenssi tarkoittaa siis käyttölupaa. Lisenssin antaa aina se tekijänoikeuksien haltija, eli tyypillisesti se tekijä. Tekijällä ne oikeudet alun perin on, ja hän sitten niitä voi antaa erinäköisten sopimusten muodossa eteenpäin. Lisenssillä hän voi sitten sen tietylle kohderyhmälle valmiiksi antaa tiettyjä oikeuksia tai rajoittaa käyttöoikeuksia. Kun puhutaan avoimesta lisenssistä, niin tämmöinen lisenssi koskee kaikkia, eli se ei ole esimerkiksi vain tuotteen ostaneille asiakkaille, vaan se koskee kaikkia maailman ihmisiä. Ja avoin, jotta sitä voi sanoa avoimeksi lisenssiksi, niin sen nimenomaan täytyy antaa enemmän oikeuksia kuin mitä tekijänoikeuslaki antaisi, eli se ei sinänsä saa ottaa oikeuksia pois. Siinä tietysti voi olla tiettyjä ehtoja, käydään niitä kohta lävitse, että mitä ehtoja siinä on. Eli joidenkin pykälien mukaan täytyy muidenkin toimia, jotta he saavat nämä lisäoikeudet. Mutta tyypillisesti tämä avoin lisenssi nimenomaan antaa siis lisää toimintavapauksia muille. Ja Creative Commons on nyt tämmöinen useamman lisenssin paketti. Siellä on useita erinäköisiä lisenssejä, jotka vähän eri tilanteisiin sopii parhaiten, ja käydään ne tosiaan lävitse. Mutta tuohon aikaisempaan kuvaan, jossa oli punaiset ruksit päällä, niin siihen verrattuna avoimessa sisällössä kopiointi on aina sallittua, eli niitä avoimista lisenssoita aineistoja saa kopioida digitaalisesti paperin muodossa, missä muodossa niitä saakaan kopioita. Niitä saa levittää, eli niistä voi tehdä fyysisiä kappaleita ja pistää jakeluun haluamallaan tavalla. Niitä saa välittää netissä, niitä saa esittää. Ne saa näkyä etäluennossa, ne saa näkyä luennon videotallenteessa. Nämä kaikki on sallittuja. Sitten on tietyt CC-lisenssit, sitten mahdollistaa myöskin muuntelun, eli teosta saa muuntaa, sen saa kääntää eri kielelle, sovittaa omaan opetukseen, muuhun aineistoonsa yhdistellä, remiksata, miten sitä nyt haluakaan pyöritellä. Ja aika usein lisenssistä riippuen myöskin kaupallinen hyödyntäminen on sallittua. Eli näitä avoimia teoksia saa sitten jopa vaikka myydä, jos niistä rahaa joltakulta saa. Ja sen verran voisi taas vielä mainita, että tosiaan tämä muuntelu on sellainen, että esimerkiksi Free Software Foundationin tällaisessa dokumenttilisenssissä, joka oli ennen Creative Commons ja tämä yleisin lisensointimuoto, niin siinä oli aika tarkkoja sääntöjä siitä, että samassa teoksessa saattoi olla osia, joita saa muunnella ja joita ei saa muunnella. Ja nyt Creative Commons on tässä kohtaa selvempi, että se on niin kuin, ei jaeta yleensä dokumenttia tällaisiin pienempiin osiin. Tosiaan joko muuntelu on sallittua tai ei ole. Joo, ja loppujen lopuksi nämä on aika helppoja sitten nämä lisenssit käyttää. Käydäänpä sitten lävitse, sanotaan se, että tähän CC tuoteperheeseen kuuluu muita vähän tämmöisiä erityisempiäkin lisenssejä, mutta nämä niin sanotut päälisenssit, niitä on 6 kappaletta, ja ne muodostetaan koostamalla 4 erinäköisestä ehdosta. Eli teoksen tekijä julkaistessaan avoimesti päättää, että minkä näköisen ehtokokoelman hän valitsee, että mikä hänen tilanteeseensa sopii. Ja nyt katsotaan, mitä nämä 4 ehtoa on. Ensimmäinen ehto, tässä näkyy kuva ja lyhenne, eli tuo by on se lyhenne, jolla se tekstimuodossa esiintyy, nimi mainittava ehto. Tämä ehto sanoo, että tekijän nimi tulee hyvän tavan mukaan tuoda esiin teosta käytettäessä. Pitää tuoda esiin. Tekijällä voi olla esitetty jonkinnäköinen toive, sillä teoksen yhteydessä mahdollista on, että hän haluaa tulla mainituksi tietyllä tavalla, esimerkiksi taiteilijan nimellään. Tätä toivetta pitää kunnioittaa. Eli jos tekijä ei ole sanonut mitään erityistä, niin sitten omaa tervettä järkeä käyttäen laitetaan nyt semmoinen nimi, mikä siellä nyt teoksen yhteydessä on muuten esillä. Eli aina kun teos esitetään, niin tekijä tulee mainita. Jos vaikka esimerkiksi avoimesti lisensoitu musiikkikappale soitetaan tilaisuudessa, niin jotenkin se tekijän nimi tulisi mainita joko siellä speakissä ennen tai jälkeen, tai jossain esimerkiksi ohjelma, niin kuin tilaisuuden painetussa ohjelmassa mainittaisiin tekijä, mikä se nyt onkaan se sopiva tapa, mutta jotenkin se tulee siellä tuoda esiin. Sinänsä tämä ei ole kauhean vaativa ehto, koska Suomen lakikin jo edellyttää sen, että teosten
isyysoikeutta tulee kunnioittaa tai tekijöiden isyysoikeutta, eli nimi on aina mainittava. Hyvän tavan mukaisesti kyllä. Niin, kyllä. Joo, tietenkin se tietyllä alueella sitten vähän vaihtelee, mikä on hyvä tapa. Mutta yleensä ne opetus- ja akateemisissa piireissä nimet aina tuodaan esiin. Ja sitten jos tehdään muunnelmia näistä teoksista, niin sitten on niin kuin hyvä muistaa, että ei saa niin kuin väittää, että se alkuperäinen teoksen tekijä on vastuussa niistä muutoksista, mitkä itse on tehnyt, eikä myöskään niin, että itse väittää tehneensä kaiken alusta loppuun. Eli sitten, sinne tulee tietysti vähän pidempää listaa tekijöistä, että kuka on tehnyt alkuperäisen teoksen ja minkä näköisillä muutoksilla sitten on itse siihen kontribuoinut. Ja se voi tietysti jossain tilanteessa olla vähän haastavaa sitten tarkkaan identifioida, että kuka nyt korjaa minkäkin näköisiä pilkkuvirheitä. Silloin voi olla helpointa esimerkiksi, jos vaikka etenkin digitaalisessa sisältössä, että linkit, laittaa sinne sitten linkin siihen alkuperäiseen versioon. Niin sitten kukin voi niin kuin niitä kahta vertailemalla päätellä, että kuka, että mitä muutoksia nyt sinä olet siihen tehnyt. Mut joo, eli tämä ehto on siis aina näissä lisensseissä mukana, eli tekijän nimi on aina mainittava. Tältä osin pieni trivialiteetti, eli Creative Commonsin 1.0-versiosta löytyy myös versio, jossa ei ole nimi mainittava tai voi ottaa teoksen oman nimisekseen. Tosiaan sen jälkeen on tullut pari-kolme sukupolvia uusia lisenssejä, eli tämä 1.0 ei juuri enää tapaa luonnossa, mutta sieltä tosiaan löytyy yksi tällainen lisenssi, jossa ei vaadittu myöskään nimen mainitsemista. Minäkään en tiedä. Aina oppii uutta. Se on hyvä. Toinen ehto, SA, share alike, ja samoin kulkenut myöskin erinäköisillä muilla nimillä. Tämä Suomessa on tarttuva ehto. On ehkä pari muutakin ollut. Mutta ja samoin ehto sanoo, vähän niin kuin, että tämä on lisäehto siihen, että jos sitten teosta lähdetään muuntelemaan. Eli tällä ei ole vaikutusta, minkä teosta hyödynnetään sellaisena, mutta sitten jos sitä tehdään muunnelma, käännetään se tai rajataan kuvaa, käännetään tekstiä, miten se onkaan, yhdistellään toiseen teokseen, niin tämä ehto sitten sanoo, että okei, kiva, saat muunnella, mutta tämä muunneltu versio pitäisi julkaista samalla lisenssillä. Se on se, mitä se sanoo. Oleellisesti, jos joku nyt tuntee esimerkiksi avoimen lähdekoodin ohjelmistojen markkinoita, niin siellä tämä copyleft-ajattelu, niin se on niin kuin tässä ehdossa mukana. Eli kun jotain laitetaan avoimesti jakoon, niin tämä ehto sitten takaa, että mahdolliset myöhemmät parannukset, mitä siihen muut tekevät, niin ne sitten myöskin julkaistaan aina avoimella lisenssillä. Eli ne ei osaan päädy sitten suljetuksi aineistoksi. Eli tässä puhutaan usein myös niin sanotusta virallisesta lisenssistä, jolla tarkoitetaan sitä, että tämä tarttuu sitten niin kuin ympäröivää materiaalia mahdollisesti. Ja tietysti tältä osin käydään aikamoista keskustelua myöskin siitä, että esimerkiksi että jos julkaistaan sanomalehdessä valokuva, niin missä tapauksessa tämä sanomalehti tulisi sitten julkaista Creative Commons-lisenssillä ja missä tapauksessa se voidaan julkaista jollain muulla lisenssillä. Eli missä kohtaa esimerkiksi valokuva on muunneltu niin paljon, että sitä tai katsotaan, että edellyttäisi sitten sen koko julkaisun sitten julkaisemista tällä näin share alike lisenssillä. Esimerkkinä voisin näyttää, no ei paljon näin, mutta opettajan tekijänoikeusopas. Täällä nyt esimerkiksi sivulla 46 on tuommoinen yleensä aika tylsä valokuva tiiliseinästä, mutta onpa kuitenkin. Kyseinen valokuva on julkaistu lisenssillä, jossa oli tämä SA-ehto. Ja meillä oli sitten taittajalle aika tiukka ohje, että tätä kyseistä kuvaa sitten älä rajaa, älä tee värimuunteluja, ei mitään, eli käytetään sellaisenaan. Eli pidimme huolta siitä, että se kuva tulee tähän kirjaan täysin muuntamattomana, jolloin tämä share alike-ehto ei aktivoidu. Jos me olisimme siis sitä kuvaa muokanneet, niin sittenhän se edellyttäisi, että koko tämä kirja olisi pitänyt tällä samalla share alike lisenssillä julkaista, mihin kustantaja ei ollut ihan valmis vielä tässä vaiheessa. Joo, kolmas ehto on vielä rajaavampi, ND, no derivatives, ei johdannaisia. Se sanoo, että muuten saa kyllä teosta levittää ja hyödyntää, mutta sitä ei saa muunnella lainkaan. Ei sen vaikeampi ole. Eli teosta ei saa muunnella, se siis hyödynnetään kokonaisuudessaan sellaisena. Eli kuva, jos on kuva, sitä ei rajata, jos on musiikkia, niin se sitten käytetään kokonaisena, eikä lähdetä sitä muuntelemaan tekstiä. Sitä ei saa lähteä kääntämään tai lyhentämään tai muuta.
Eli näitä aika usein käytetään esimerkiksi tekstin yhteydessä sellaista, että haluaa, että tämä sanoma pysyy muuntamattomana tai kukaan ei ole tekemään jotain parodiaa tai vastaavaa. Mutta se tulee mielenkiintoiseksi kysymykseksi, että miten sitten tekijänoikeuslain suhde, jos sallitaan tietyn asteisten muokkausten tekeminen, tai jos lopputuloksena on tällainen uusi itsenäistä syntynyt teos, niin lähtökohtaisesti silloin tämä tekijänoikeuslaki menee itsestään sopimuksen ylitse. Eli vaikka olisi kielletty tällä ehdolla, niin tosiaan kaikenlaisten johdannaisten teosten tekeminen, niin parodia tekeminen saattaa olla silti sallittu ihan tekijänoikeuslain pohjalta. Joo, kyllä se kuulostaa järkevältä, että jos on laki ja sopimuslisenssi vastakkain, niin laki niin kuin voittaa. Joo, eli tietysti se, että jos laki niin kuin antaa noin muuten oikeuden vaikka tehdä muunnelmia esimerkiksi parodian muodossa, ja siis onhan sitaattikin, senkin laki sallii, ja sitaattihan on niin kuin hyvin pieni kopio tavallaan teoksen osasta, tyypillisesti ainakin hyvin pieni, niin kyllä jos laki sallii sitaatin tekemisen, niin ei se, että siinä teoksessa sitten on joku ND-ehto mukana, niin ei se ehto sitä sitaattioikeutta voi mitenkään estää. Ja ihan vastaavasti. No joo, sano vaan vielä. Niin tästä vielä löytyy itse asiassa lisensseissä muistaakseni pykälä, jossa todetaan, että mikä tässä lisenssissä on, niin ei vie kuitenkaan niin näitä lakisääteisiä oikeuksia pois, eli siellä on eksplisiittisesti vielä todettu se jopa. Joo. Ja siis myöskin tietysti yksityiskäyttöllä se, mitä laki sallii, että kyllähän nyt niin kuin yksityishenkilö saa niin kuin vaikka verkosta ottaa aineistoa ja värittää sitä uudelleen ja pistää kehyksissä se oman huoneensa seinälle, että sitä ei niin kuin mikään niin kuin sopimus voi sinänsä estää, että sillä tavalla. Mutta hyvä tietää, että jos tämä ND-ehto on, niin se sitten tarkoittaa, että se tekijä ei nyt ole erikseen antanut missä tahansa tilanteessa oikeutta tehdä muunnelmia. Taas ilman tätä ehtoa, niin niitä muunnelmia saa tehdä. Ja neljäs ja viimeinen ehto, NC, non-commercial, epäkaupallinen. Tästä logosta löytyy myös euro- ja jeni-versiot ainakin, ja löytyy punta-versiokin, eli sinänsä tuolla rahayksiköllä ei ole merkitystä. Tässä hetki kelata, koska tästä on vähän väärinymmärryksiäkin. Eli moni sanoo, että tämä NC tarkoittaa, että teosta ei voi käyttää kaupallisesti. Ja se on jossain määrin tosi epäselvästi sanottu, koska kyllähän niin kuin, no, otetaan tästä vaikka tämä kirja. Tässä kirjassa ei ole CC-lisenssiä, eli siinä ei ole mitään kaupallista käyttöä erikseen tosiaan sallittu, mutta kyllähän tämän kirjan voi lukea ja siellä olevia tietoja voi hyödyntää vaikka kaupallisessa toiminnassa. Eli kyllä niin kuin kaupallinen yritys voi tästä ottaa opikseen. Tätähän ei tekijänoikeuslaki mitenkään rajaa ja siitäkään tässä ei ole kyse. Eli jos tämmöinen NC-ehto näkyy, niin sehän ei tarkoita sitä, etteikö sitä voisi näin niin kuin yritystoiminnan tukena käyttää. Mutta että se on vaan se, että juurikin se, että kun tämä CC-lisenssi antaa tiettyjä lisäoikeuksia, eli oikeuden tehdä kopioita, oikeuden esittää julkisesti, oikeuden muunnella mahdollisesti sitä teosta, levittää sitä teoskappaleina, niin nämä oikeudet on tämän ehdon voimassa ollessa sitten rajattu ainoastaan epäkaupalliseen toimintaan. Eli jos tämä ehto näkyy, niin sitä teosta saa kopioida, kunhan sitten ei niin kuin, tai siis kunhan se ei ole kaupallista toimintaa. Eli jos sitä nyt vaikka, ja levittää sitten näin päin pois, eli jos vaikka jostain kuvasta, jossa on tämmöinen lisenssi, tekee vaikkapa postikortteja, niin niitä saa ilmaiseksi jakaa kyllä, mutta rahaa vastaan niitä ei saisi myydä. Niin. Ja tältä osin voidaan, no yksi aika tyypillinen esimerkki on myöskin, mitä on käytetty, että mikä on Ylen rooli. Eli Yle, joka on hyvin kaupallinen yritys, kuitenkin taisi ostaa paljon sisältöä, niin jos Yle haluaa lähettää jotain Creative Commonsin soitua materiaalia, niin voitko he käyttää tällaista ei-kaupallisesti lisensoitua versiota. Ja tämä asia esimerkiksi konkretisoitui siinä vaiheessa, kun oltiin näyttämässä tämmöistä Star Trek-nimistä elokuvaa, joka on siis tällainen tamperelainen parodia tavallaan Star Wars ja Star Trek ja vastaavista sarjoista. Ja Yle halusi esittää tämän, mutta koska siinä oli lisenssinä tämä ei-kaupallinen, niin siinä Ylen lakimiehet joutuivat aika pitkään pohtimaan, että uskaltaako he tehdä tätä. Ja loppujen lopuksi todettiin, että Ylen tällainen esittäminen, jos ei ole mainoksia mukana ja näin, niin se täyttää tämän ei-kaupallisen lisenssin ehdot tässä tapauksessa. Joo, ja siis juurikin
juurikin tässä tämä epäkaupallinen on siinä mielessä hankala, että semmoista termiä kuin epäkaupallinen ei ole kauhean niin kuin tarkkaan määritelty globaalisti, eli mitä se tarkoittaa. Tämä nyt oli hyvä esimerkki tämä Yle, että onko Ylen toiminta kaupallista. Ja sitten me sitten todettiin, että ei ole. Mutta että näitä niin kuin harmaita tapauksia löytyy todella niin kuin paljon. Opetussektorilla, jos on katsoa, niin, kyllä, niin kuin voidaan lähteä siitä, että peruskoulu ja lukio on niin kuin epäkaupallista toimintaa, eli siellä tämmöinen NC-aineisto on ihan ok hyödyntää. Sitten joku maksullinen iltalukio, jossa on niin kuin mahdollisesti suhteellisen kovatkin lukukausimaksut, niin miten se tuo? Miten yksityinen yliopisto, jossa on lukukausimaksut, joka on voittoa tavoitteleva organisaatio, onko sen opetus kaupallista? Ammattikorkeakoulun tutkinto-opetus sinänsä ei ole kaupallista, mutta miten se, jos ne järjestää vaikkapa jatkokoulutusta tai yrityskoulutusta, niin onko se kaupallista? Mitenkä jos kirjoitetaan blogiin ja blogissa näkyy mainoksia sivupalkissa, onko se kaupallista toimintaa? Näitä löytyy aika hyvin. Tämäkin webinaari tässä, tätä rahoittaa ministeriö, mutta kyllähän minä, Ville ja minä tästä niin kuin vaivan palkkaa saadaan, että niin onko tämä kaupallista toimintaa. Eli ymmärrätte, että näitä niin kuin harmaita alueita löytyy aika paljon, ja tämä on tavallaan juuri sen takia tämä on se hankala ehto, että jos tällaista aineistoa harkitsee käyttävän, sen pitää sitten joka ikisessä käyttötilanteessa miettiä, että jaha, että olenko minä nyt levittämässä, esittämässä, kopioimassa kaupallisesti, ja jos olen, niin sitten en voi tätä aineistoa käyttää. Ja tämän tekee vielä hankalammaksi, että pitäisi tietää, että mitä tämä henkilö, joka on lisensoinut, niin tarkoittaa tällä epäkaupallisella. Eli hän, joka myöntää tämän lisenssin, on ainoa oikeastaan, joka voi sanoa, että mikä tässä tietyissä tapauksissa tämän sisältö oikeastaan on tai mitä hän on sillä tarkoittanut. Esimerkiksi Creative Commons voisi toki kirjoittaa tällaisen tai järjestönä niin tällaisen selvityksen, mikä heidän näkemyksensä mukaan on epäkaupallinen, tällaista onkin yritetty, mutta sopimusoikeudellisesti sillä ei ole merkitystä, vaan ainoastaan sillä, kuka tämän lisenssin on antanut, niin se tavallaan määrittelee sen myöskin, että mikä tämän käsitteen sisältö on. Aika paljon näkee sitä, että kun on enemmänkin joltain kustantajalta tai tuotteelta tulee tämmöistä NC-aineistoa, niin siellä sitten on erillinen tämmöinen selityssivu, jossa kerrotaan, että mikä heidän käsityksensä on siitä, että mikä on sallittua ja mikä ei. Ja siinä on tietysti se, no siinä on taas se sitten se lisäselvitys, että pitää tosiaan niin kuin kaivaa se sivu ja katsoa, että mikä heidän mielipiteensä tästä nyt sitten oli. Ja myöskin tietysti se, että jos joku vähän pienempi toimija, yksittäinen henkilö, vaikka ylläpitää blogia ja siellä käyttää NC:tä, niin osaako hän muotoilla sen hänen käsityksensä siitä sillä tavalla, että joku ei löydä sitä porsaan reikää ja tavallaan väärin käytä sitten hänen aineistoaan. Et siinä on omat ongelmansa tosiaan. Joo, mutta tässä ne 4 ehtoa siis oli. Kun nämä 4 ehtoa sitten yhdistetään lisensseiksi, niin me saadaan nämä 6 lisenssiä. Nämä nyt on näitä lisenssilogoja. Eli jos näette, no niitä nyt eri tavalla voi esiintyä, että jos näette nämä symbolit yhdessä, niin se tarkoittaa lisenssiä, mutta tyypillisesti ne on juurikin tässä ulkoasussa tämä lisenssi näkyy. Eli tämmöisiä kun näette, niin sitten tiedätte, että kyseessä on avoimesti lisenssoitu aineisto, ja nuo logot suoraan kertoo, että mitä oikeuksia teillä on. Ja kaikissa näissä on tämä by attribution, eikö niin? Näissä kaikissa näkyy tämä ukkelin kuva täällä. Eli nämä kaikki ehdot, lisenssit lähtee siitä, että tekijän nimi tulee mainita. Että se on se lähtökohta. Tämä tässä on tämä kaikkein avoimin lisenssi. Siinä ei mitään muuta ehtoa kuin tämä nimi mainittu. Eli teoksilla saa tehdä ihan mitä vaan, kunhan se tekijän nimi on mukana. Sitten kun mennään rivissä alaspäin, niin muuttuu suljetummaksi. Eli tässä on tämä lisäehto SA, eli share alike, ja samoin, eli se sanoo, että jos muuntelet teosta, niin jaa samalla lisenssillä. Eli oleellisesti se, jos on CC by SA-aineisto ja sitä muuntelee, niin sitten se lopputulos pitää olla myöskin CC by SA-lisenssillä julkaistu. Ja täältä sitten löytyy vielä suljetumpi lisenssi, jossa on tämä ND-ehto, joka sanoo sitten, että ei saa muuntaa. Eli saa kopioida, levittää, välittää, yms, mutta ei saa.
Ja sitten tässä oikealla on näistä kolmesta lisenssistä samat versiot, samat kolme lisenssiä, mutta niissä on tämä NC-ehto mukana. Eli tämä on CC BY, CC BY NC ja sitten SA:sta vastaava. Eli nämä on muuten samoja, mutta niissä on tämä lisäehto sitten, että ei saa kopioida, levittää, välittää, esittää kaupallisessa tarkoituksessa. Ja siinähän ne on, eli kun, jos ja kun opitte näiden kolmen logon merkityksen tai kirjainyhdistelmän merkityksen, että mitä ne tarkoittaa, niin tosiaan tuonne enempää ei tarvitse, että se riittää, että jossain sivun laidassa näkyy tuo logo, niin siitä niin kuin hyvin nopeasti pystyy sitten näkemään, että ahaa, mitäs mä tällä aineistolla saankaan tehdä. Ja myöskin CSS on se puolet, koska se löytyy tämä metadatapohja, niin vastaavasti myös hakukoneelle, niin tämä hakukone löytää nopeasti tämän perusteella, pystyy sitten rajaamaan, että mitä näistä kuudesta haluaa, niin yleensä sen pystyy sitten hakemaan näissä hakukoneissa. Juuri näin. Joo, eli tämä on esimerkki nyt, että Google on siellä taas ulkoisut muuttunut, mutta tämä on varmaan nyt tällä hetkellä se ajankohta, tällä hetkellä käytössä oleva. Eli kun Googlen kuvahaussa klikkaa lisäasetuksia, niin siellä pääsee rajaamaan kaiken näköiseen muuhunkin mielenkiintoiseen, mutta tietenkin nyt tässä tapauksessa meitä kiinnostaa tämä täällä. Eli täältä voi suoraan ruksia, että haluan käyttää kuvia, joita saa käyttää uudelleen. Ja sitten siellä voi sanoa, että tarvitsen myöskin ne kaupalliset käyttöoikeudet ja mahdollisesti, että haluan myöskin muokkausoikeudet. Ja sitten se kuvahaku rajaa tulokset ainoastaan siihen aineistoon, jossa tällaiset CC-lisenssit on käytössä. Eli se on aika kiva. Ja muitakin hakupalveluja toki on, niitä linkkejä löytyy vaikkapa opettajan tekijän oikeusoppaan sivulta. Eli tämän aineiston löytäminen sinänsä on tosi helppoa, että miten helppo kuin Google-haun käyttäminen, paitsi tosiaan käy sieltä ruksimassa nuo käyttöoikeudet sieltä lisäasetuksesta ja sitten jatkaa sitä etsimistä. Ehkä voisi jotain sanoa tästä niin kuin lisenssin valinnasta, tai ainakin niin kuin voin sanoa sen oman mielipiteeni, että itse siis aika paljon julkaisena avoimella sisällöllä, avoimella lisenssillä pääasiassa, siis kaiken, minkä vaan nyt julkaisen, niin se tulee avoimesti julkaistuna, niin itse ihan tietoisesti vältän tätä NC-ehtoa, eli minä en käytä yhtään mitään verkossa olevaa CC-lisenssoitua matskua, jossa on NC-ehto, jos vaan mitenkään voin välttää sitä. Ihan siitä syystä, koska jos mulla on täällä vaikkapa kuva pankissa niin omalla koneella, niin mihin on kerännyt hyvää kuvitusmateriaalia, niin jos se on tämmöistä NC-materiaalia seassa, niin mä sitten joudun niin kuin tilannekohtaisesti miettimään, että hetkinen, onko mä nyt menossa kaupalliseen tilanteeseen esiintymään, ja sitten mä en voikaan hyödyntää sitä aineistoa, jossa tämä NC on mukana, niin mä en ihan kategorisesti en vaan niin kuin koske semmoiseen. Eli mä tosiaan niin kuin pysyn tässä vasemmassa sarakkeessa. Ja käytännössä itse siis julkaisen sisältöä tällä CC BY SA-lisenssillä, joka nyt aika monien mielestä on se suositeltavin myöskin opetuskäyttöön. Ja se mahdollistaa sitten oleellisesti sen, että pystyn itse siis hyödyntämään tällä CC BY SA-lisenssillä julkaistua aineistoa ja sitten tällä CC BY lisenssillä julkaistua aineistoa. Eli ne on tavallaan nämä kaksi lisenssiä, joiden alaista aineistoa minä pääosin siis verkosta haen ja jota sitten yhdistelen omaan tuotantoon. Niin itse käytän kanssa aika pitkälle samaa, että ainoa, että valokuvat on laittanut ND-lisenssillä ja lähinnä siitä syystä, että halusin seurata sitä, että miten niitä materiaaleja käytetään, niin toki yleensä annan ilmaiset lisenssit käyttää mihin tahansa käyttötarkoituksiin muokattuna myöskin, mutta sen, että on hauska kuulla, että miten sitten jotkut ulkopuoliset tahot sitten käyttää tätä materiaalia muunnellusti, niin Clipperissä muun muassa löytyy ohjeet sitten, että jos joku haluaa niin käyttää tällaisia, niin ottaa yhteyttä, niin voidaan sitten keskustella. Tämä oli ihan hyvä pointti, eli juurikin tämä, että siis tekijä itsehän ei rajoita mitenkään omaa toimintaansa, eli on mennä ehkä seuraavaan webinaariaiheeseen, mutta se tekijä itsehän voi antaa useampia eri lisenssejä eri ryhmillekin, eli sinänsä joku aineisto voi olla useammallakin, no ehkä useamman CC-lisenssin käyttö sinänsä on hyödyllistä, mutta että tämmöisen CC-lisenssin lisäksi voi antaa erillisiä käyttölupia yksittäisille henkilöille tai organisaatioille, vaikkapa ihan niin kuin
korvausta vastaankin, jos näin on tarvis. Ja juurikin tämä, mitä Ville mainitsi, se, että ne oikeudet, mitä CC-lisenssillä antaa, niin ne siis muut ihmiset pääsee niihin käsiksi ilman, että he koskaan välttämättä ottaa yhteyttä sinuun. Eli mikä tietysti on monessa tapaa kätevää, koska lupien kyseleminen joka kuvan tekijältä voi monesti olla aika työlästä. Mutta silloin tavallaan se kääntöpuoli, että tekijä itse ei sitten välttämättä kuule, että hänen aineistoon on jossain hyödynnetty. Mutta just tämä, että tarjotaan tämmöinen tiukempi lisenssi, että tuon puitteissa kuka vaan saa tehdä mitä vaan, ja sitten jos joku haluaa tehdä jotain luovempaa, mielenkiintoisempaa, niin sitten reilusti sanotaan, että ota yhteyttä ja kerro, mitä olet tekemässä, niin eiköhän se onnistu. Eli ainahan sitä voi sitten sähköpostitse sopia ja antaa lisäoikeuksia haluamilleen tahoille. Joo, sitten ihan vielä käytännössä, eli se, että jos ja kun nyt löydätte sitten CC-lisenssoidun aineiston verkosta, niin mitä sille, mitä niin kuin ne käytännön askeleet. Eli tässä on nyt se, mistä lähdetään liikkeelle. Eli kopioit sen teoksen nyt ensin itsellesi, eli tiedostona omalle koneelle, kannattaa varmaan ottaa talteen. Voi sitten verkostakin tietysti käyttää, mutta se nyt on kätevämpää napata talteensa. Sitten pitäisi se tekijän nimi saada sieltä esiin. Oikeastaan ne valokuvat ja kuvat on ainoat, jossa se tekijän nimi ei näy. Eli tietysti jos on tekstiä tai video tai tällainen, niin niissä tyypillisesti se tekijän nimi on siinä teoksessa itsessään. Tekijän nimi näkyy tekstin alussa ja näin päin pois. No, musiikissa myöskin siinä musiikkitiedostossa itsessään se tekijän nimi ei kauhean näkyvästi ole mukana. Eli se tekijän nimi kannattaa napata talteen. Myöskin jos se tekijällä on joku toive siitä, että millä nimimerkillä häntä tituleerataan, niin se olisi hyvä sieltä myöskin siinä muodossa se nimi ottaa. Ja ihan vastaisuuden varalla on hyvä myöskin ottaa talteen se osoite, mistä se teos on löytynyt. Jos vaikka talteen myöhemmin tarkistaa, että oho, mikä se lisenssi olikaan, jos ei se että, tai muita tietoja, tai ottaa yhteyttä tähän tekijään, niin se on hyvä ottaa näin niin talteen. Se on vaan suunnitelmallista toimintaa. Joo, ne olivat vähän värkkäisiä. No ei se mitään. Joo, tuossa mä tämän vasemman sarakkeen vähän niin kuin jo kävin lävitse sen, mikä tuosta edellisestä tiestä nyt puuttuu, oli tuo viimeinen vielä. Eli otan myöskin talteen se lisenssi, eli oliko se nyt CC BY, CC BY SA, CC BY ND, CC BY SA, mikä se nyt sitten olikaan, niin se talteen kanssa, mitä se on tiedossa. Ja sitten kun hyödynnetään teosta, niin tässä nyt on vähän numerot muuttunut kummallisesti. Tämä on tämä PowerPoint-konversio, aina jännittävä operaatio. No, mutta siinä ne kuitenkin on. Eli mainitaan se tekijä, niin kuin hyvä tapa ja lisenssi edellyttää. Jos ja kun tämä sun oma julkaisu on digitaalisessa muodossa, niin linkki sinne alkuperäiseen lähteeseen on ihan paikallaan tehdä. Se ei ole iso valta, se on ihan kohtavasti tehdä. Jotta sun teoksen kokijat pystyy helposti katsomaan, pääsee käsiksi tähän alkuperäiseenkin aineistoon. Lisenssi pitäisi mainita, eli jos on käytetty vaikkapa kuvaa, joka on CC BY-lisenssillä, niin se olisi hyvä siinä sitten mainita siinä yhteydessä. Eli tavallaan tulee selvästi näkyviin, että se oikeutus, millä olet tämän lisenssin, tai millä olet tätä aineistoa hyödyntänyt itse. Digitaalipuolella taas se, että se lisenssin maininta, eli se, että siellä on teksti CC BY, tai mitä siinä ehtoja siinä onkaan, niin se voisi samalla toimia linkkinä sinne verkossa olevaan lisenssitekstiin, niin se on sitten oikeanoppisesti tehty. Ja sitten tietenkin, jos muunnellaan, niin sitten olisi hyvä tosiaan erotella ne omat tekemiset siitä alkuperäisen tekemisessä. Ja ne pääpiirteissä nämä ohjeet on. Tuossa nyt ihan esimerkkinä. Räppäsinpä netistä, tai siis kopioin netistä kuvan. Ja nyt ihan ilman, että olen kysynyt tekijältä mitään lupia, niin nyt se kuva tässä julkisessa verkkovälitteisessä luennossa esiintyy ja tallentuu tähän videotallenteeseen ja näin. Ja peruste siihen, kuten näette, on se, että se on avoimella lisenssillä julkaistu. Tässä on nyt muutama esimerkki siitä, miten tämän, eli miten tämän voisi tehdä.
Tässä olisi ehkä se, että mitä se, jos tämä nyt olisi vaikka paperimuodossa jaettaisiin vaikkapa opiskelijoille, niin silloin tietenkään linkit ei toimi, joten tässä nyt on esimerkiksi tämä teoksen nimi, omaa kuvatekstiä ja sitten sanottu, että kuvan ottanut Scott Robinson Flickrissä ja CC BY lisenssillä. Eli kun Flickri menee ja hakee Scott Robinson, niin eiköhän sieltä löydy sitten kyseinen valokuvaaja ja sieltä sitten tämä kuvakin. Sitten täällä oikealla on vähän tämmöisiä niin kuin digitaalisempia attribuutiotapoja. Eli jotenkin sinne voi kirjoitella omia juttuja siihen kuvatekstiin. Tässä on sitten tämä itse kuva. Ja siinä toi Scott Robinsonin nimi toimii sitten linkkinä itse asiassa siihen kuvan tähän. Tässä on linkki nyt suoraan siihen itse kuvaan, josta tietysti näkyy myöskin tekijän tiedot. Ja sitten tuo CC BY-teksti on sitten linkki sinne Creative Commons-lisenssiin. Vähän lyhyempi versio samasta, ja tuossa sitten ehkä tuollainen vähän niin kuin täydellisempi, eli siinä tämä teoksen nimi on linkki siihen itse teokseen, ja sitten tekijän nimi on linkki sinne hänen Flickr-profiilisivuilleen. Itse näkisin, että nämä kaikki neljä on täysin niin kuin ok-tapoja, eli ei tässä nyt niin kuin pilkkuja viilata, että onko ne nyt juuri pilkulleen tasan näin, mutta että lähinnä se, että lukija ymmärtää, että ahaa, että kuvan on ottanut joku muu kuin se, joka tämän kokonaisteoksen tässä on rakentanut. Ja hän pystyy jotenkin järkevän helposti niin kuin löytämään sen alkuperäisen teoksen tai sen alkuperäisen tekijän ainakin. Sehän siinä tavallaan on se syy, miksi näin tehdään. Näiden kanssa ei tarvitse hirveän niin kuin huolissaan olla, että meneekö se nyt ihan tarkkaan juuri oikein. Että kunhan tarkoitus on hyvä, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Jos se nyt ei sitten mene ihan oikein ja joku linkki unohtuu, niin kyllä se yleensä ymmärtää tämän. Että, ja aineista voi korjata myöhemmin, etenkin kun on digitaalisesta aineistosta kyse, niin aina niitä voi sitten korjata myöhemmin, jos havaitsee, että ei mennytkään ihan oikein. Joo, siinä oli tämä osuus. Eli seuraavassa webinaarissa sitten katsellaan sitä julkaisijan näkökulmaa, eli kuinka julkaistaan avoimella lisenssillä. Ja bonuksena käsitellään myöskin sopimusmalleja, millä voi sopia työnantajan kanssa siitä, että tehdään avointa